Markus Salmi alkusarja paketissa Kanada Halifaxissa. Päätösottelusta selkeä voitto Latviasta, päällimmäinen analyysi ottelusta. Hyvä peli meiltä, turnauksen paras peli tähän kohtaan niin kuin pitääkin. Ja pidettiin Latvian parhaat pois tänään ja tehtiin itse omista paikoista ja pidettiin palloa ja pelattiin tasapainoinen peli tänään. Tosiaan kaksi ekaa peliä oli ehkä hieman tahmeempi, niin mistä se hyvä vire tähän löytyi? Uskallisitte vähän pelata vihdoin? Joo, uskallettiin pelaa ja tehtiin niitä omia asioita, mitä ollaan tässä harjoiteltukin tämän kahden vuoden projektin aikana ja käytettiin niitä omia vahvuuksia just. Ei mitään taikatemppuja. No pari maalia Markus Salmelle. Ensimmäinen ihan nätillä rystyläpärillä, kommentoi vähän niitä. Ei mitään, kiva välillä tehdä jostain muualtakin kuin takiksilta tyhjiä. Niin siinä ensimmäisessä vähän pomppi pallo maali edessä ja huitasin vaan maalia kohti ja toinen oli sitten peruskantti taas. No, huomenna sitten pelit jatkuu ja vastus on ehkä se jopa se kovin mahdollinen. Ruotsi sieltä tulee vastaan, mitä ajatuksia siitä? No totta kai kiva pelaa Ruotsia vastaan aina, että se on kova vastus ja pitää taas pelata sitten turnauksen paras peli siihen kohtaan, että edetään finaaliin.